Good evening. Hyvää iltaa. I think we're ready. Luulekseni olemme valmiita. My name, as you know, is Mike, and someone was asking, what do I do for New Wine? We have a summer conference that goes over 2 weeks. Mun nimi on siis Mike, ja kun kysyttiin, että mitä mä oikein teen New Wineissa, meillä on siis kesäkonferenssi, joka kestää yli 2 viikkoa. We get, I don't know, around about 22,000 people coming along to that. 22,000. Okay. Eli 22 000 ihmistä suurin piirtein tulee mukaan. And over those 2 weeks we have a seminar program. Ja sen yli 2 viikon aikana sitten on koko ajan tämmöinen seminaari. And we have over 330 seminars. Yli 330 seminaaria. Around about 180 different speakers. And they need 180 speakers. Okay, tai noin 180 puhujaa. And we need to organize transport, somewhere for them to sleep, and other various pieces. And that's my job. Eli hyvin monipuolista. And if you're thinking, wow, that's an amazing job, I have an amazing PA who does that job for me. Ja jos ajattelet, että mä teen siinä mahtavan työn, niin mulla on hyvin mahtava henkilökohtainen avustaja, joka itse asiassa tekee sen työn. So that takes up a bit of my spare time. Tähän niin kun käytän osan ajastani. But also I run a network for New Wine as well for Kent, and so church leaders and other leaders come together during the year as well. Sitten myöskin käytän aikaani tällaisen verkostoon, eli siellä Kentin alueella, missä työskentelen, niin sitten hoidan tätä New Winein verkostoa. And I give that time for free because New Wine is, I feel, such a strategic part of how revival is going to break into our nation. Mä haluan käyttää siihen aikaa, koska mä koen, että New Wine on hyvin niin kuin strateginen osa siitä, miten tämä uudistus tai herätys voi tulla. And sometimes I get invited to go to other networks, and sometimes even to another country, which is lovely. Ja joskus minua kutsutaan sitten muihin verkostoihin, ja joskus jopa toisiin maihin, niin kuin näette. So this is my 6th time here in Finland. Tämä on minun 6. kertani Suomessa. And I love coming here. It's very good. I enjoy it. On mahtavaa olla täällä. I have a king, King Jesus. Meillä on kuningas Jeesus. And because we have a king, ja koska meillä on kuningas, and he has a kingdom, ja hänellä on niin kuin kuningaskunta, valtakunta, you are citizens of that kingdom. Te olette siten tämän kuningaskunnan kansalaisia. You are not members of a church. Te ette ole siis vain kirkon jäseniä. You are citizens of a kingdom. Olette valtakunnan kansalaisia. And your church is an embassy. Ja sinun seurakuntasi tai kirkkosi on tällainen suurlähetystö. And an embassy doesn't have the same culture as the nation that it is planted in. Ja suurlähetystössä ei ole sama kulttuuri kuin siinä maassa, johon se on sijoitettu. So your embassy stroke church, sinun suurlähetystösi on sinun seurakuntasi. It should not be exactly the same as the nation in which God has planted you. Ja sen ei ole tarkoitus olla ihan samanlainen kuin se valtio tai maa, mihin Jumala sen on laittanut. And so in this embassy, joten tässä suurlähetystössä, you are ambassadors. Te olette suurlähettiläitä. Ambassadors of Christ to make a difference. Kristuksen suurlähettiläitä. And to saadaksenne aikaan muutoksen. And to reveal the truth and reality of the kingdom that you are part of. Paljastaaksenne sen niin kuin, totuuden ja niin kuin, todellisuuden, mikä siinä kuningaskunnassa tai valtakunnassa on. And so when Jesus came to earth, what he was doing was revealing a new culture to earth. Kun Jeesus tuli maailmaan, hän tuli niin kuin paljastamaan ja näyttämään niin kuin maailmalle uuden kulttuurin. And he calls us to reveal his kingdom, what that should be like. Ja hän sitten taas antoi meille
tehtäväksi paljastaa, millainen se kuningaskunta on. And so he tells us in a prayer, which you may have heard of, let it be on earth as it is in heaven. Ja hän opetti sen meille rukouksessa, jonka ehkä olette kuulleet, että niin kuin tapahtukoon niin myös maan päällä niin kuin taivaassa. And that's part of our role as his disciples. Ja se on osa meidän rooliamme hänen opetuslapsinaan. Is to reveal his kingdom here on earth. Se, että me niin kuin näytämme, paljastamme hänen kuningaskuntansa maan päällä. And the kingdom in itself doesn't work in the same way as this world. Ja se valtakunta ei toimi aivan samalla tavalla kuin tämä maailma. So Jesus tells stories of how this kingdom works. Ja Jeesus sitten kertoo kertomuksia siitä, kuinka tämä valtakunta toimii. And so as you look through the Gospels, ja kun katsot evankeliumeja, you will see Jesus telling parable upon parable upon parable about the kingdom. Kuinka Jeesus kertoo niin kuin vertauksen jälkeen Jumalan valtakunnasta. And that is to challenge the thinking of the world that we live in. Ja tämä on meille niin kuin haaste, että me niin kuin ajattelisimme tätä siinä maailmassa, missä elämme. But to reveal that this is true and that this kingdom has power and authority, ja niin kuin paljastaa sen totuuden, että tässä valtakunnassa on voima ja valta. he shows signs and wonders to point to this kingdom. Hän sitten niin kuin näyttää tällaisia ihmeitä ja merkkejä niin kuin viitatakseen, osoittaakseen sinne valtakuntaan. So Caesar says, so you say you're a king? Sorry, I couldn't. Caesar says, you say you're a king? And he says, yes, I am a king, but not of this world. Ja niin kuin keisari sanoo, että sinä olet kuningas. Ja kyllä, mutta en kuningas tästä maailmasta. He said, otherwise I would call down angel, or I will call down an army and they would just smash you to smithereens. Well, it doesn't say it quite like that, but it's a... Voisi niin kuin vaan pyytää enkeleitä ja legioonittain vaan niin kuin murskaamaan vastustajat, mutta se ei mene ihan näin. And Jesus says, this kingdom is the kingdom that you need to seek. Ja Jeesus sanoi, että tämä on se valtakunta, jota teidän tulee etsiä. And this is the message that Jesus brings. Ja tämä on se sanoma, jota Jeesus tarkoitti. Seek this kingdom. And he gives us power and authority to reveal this kingdom to the people around us. Etsikää tätä valtakuntaa ja sitten hän antaa meille vallan ja voiman näyttää tätä valtakuntaa. Now, many of you will know that because you've been to many different conferences. Monet teistä tietävät jo tämän, koska olette olleet monissa konferensseissa. And some of you have even run them. Ja jotkut teistä ovat jopa johtaneet näitä konferensseja. But it's really important that we remember that we have been given power and authority by the King. Mutta on hyvin tärkeää, että me muistamme sen, että meille on annettu valta ja voima, ja kuningas on antanut sen. And he shows us by discipling 12 men. Ja hän näyttää sen meille sillä tavalla, että hän opetuslapseuttaa 12 miestä. Now I know it's International Women's Day, and I'm sorry I'm not a woman, but I am international. Päivää. Mä oon pahoillani, että mä en ole nainen. These 12 men that he chose were, well, they're a bit below average, some of them. Yeah, Eli ne 12 miestä, joita hän valitsi, niin ne olivat vähän niin kuin sanotaan keskitason alapuolelta. Because normally disciples showed their worth and they would go to a rabbi and a rabbi would take them on. Normaalisti opetuslapseus meni siihen aikaan sillä tavalla, että niin kun he niin kun seurasi jotain rabbia, opettajaa, ja sitten se rabbi ohjasi heitä eteenpäin. And if a rabbi wouldn't take you on from your learnings, you would go back to your family trade.
Ja sitten jos tämä rabbi ei sitten ottanutkaan vähän niin kuin jatkokoulutukseen, niin sitten sä menit takaisin siihen perheen ammattiin. And these characters who Jesus chooses are doing their family trade. Ja nämä kaverit, joita Jeesus valitsi, niin ne on perheensä ammateissa. So they're not normal discipleship standard. Eli ne ei niin ole ihan tätä tämmöistä normaalia opetuslapseustasoa. By worldly standards. Sorry, I can't hear you. By worldly standards. Ja, niin kuin maailman mittapuulla. Because Jesus has a different kingdom. Koska Jeesuksella on erilainen And he valtakunta. doesn't work to earthly standards. Ja hän ei toimi maailman standardien mukaan. And he looks at these teenagers and he goes, "You're the ones." Ja hän sitten katseli näitä teinejä ja sanoi heille, että te olette ne valitut. And he takes them on an adventure. Ja hän sitten johtaa heidät seikkailuun. Does being a disciple feel like an adventure to you? Ja tuntuuko opetuslapsena oleminen sinusta seikkailulta? Because it should do. Koska sen pitäisi tuntua. But I've got to say, for many years, when I went to church, I just got bored. Mutta mun täytyy sanoa, että kun mä kävin kirkossa vuosia, niin mä vaan kyllästyin. It didn't really feel much like an adventure. No, se ei niin kuin tuntunut todellakaan seikkailulta. And I think it's because I thought being a Christian was all about going to the church building on a Sunday. Ja musta näytti siltä, että se johtui siitä, että se käsitys oli sitä, että opetuslapseus on sitä, että käydään vaan sunnuntaisin kirkossa. But when I went out of the church with Jesus, it became a bit more of an adventure. Sitten kun mä menin niin kuin kirkon ulkopuolelle Jeesuksen kanssa, niin siitä alkoi tulla vähän enemmän seikkailu. I remember one day I was doing deliveries in a van. Sorry, I was doing deliveries I was a van driver doing deliveries. And one day I was doing that. Eräänä päivänä, kun mä hoidin tämmöistä jakeluhommaa pakettiautolla. And I consciously decided that Jesus was going to do the deliveries with me. Mä niin kun päätin, että okei, Jeesus tekee tätä jakeluhommaa mun kanssa. So at the beginning of the day, I opened the passenger van door. Päivän aluksi mä avasin sen apukuskin puolen. Invited Jesus to come in and sit in the van. Ja kutsuin Jeesuksen istumaan sitten siihen pakettiauton mun viereen. And every time I took a delivery to an office or somewhere else, I encouraged Jesus to come with me. Ja sitten joka kerta kun mä vein jotakin jonnekin toimistoon tai minne vaan, mitä mun pitikin viedä, niin mä rohkaisin Jeesusta tulemaan mukaan. Yeah, and I even remember one time it feeling like Jesus was saying, "You haven't opened the door for me," and I said sorry. So it got very, I really got into it. Mä todella aloin jo pohtimaan, että kumpi avaa kummalle oven, että mä todella pääsin tähän sisälle. And it just opened my eyes to what it would be like if Jesus was actually there with me. Do I behave differently? Am I open to what Jesus may do into a situation? Ja mä aloin jotenkin, se avasi mun silmiä sille, että mä rupesin miettimään, että jos Jeesus todellakin on mun kanssa, että mitä Jeesus tässä tilanteessa tekisi, miten se muuttaisi sitä tilannetta. And it was so scary, I only did it once. Ja se oli niin pelottavaa, että mä tein niin vain kerran. But I like the idea. Mutta mä tykkään tästä ideasta. And so I try to do it now without opening the door all of the time because that's a bit strange. Nyt mä yritän tehdä se silleen, että mä en enää avaa sitä ovea joka kerta, koska se on vähän outoa. But I try to see where Jesus is in different situations. Mutta mä yritän nähdä, että missä Jeesus on erilaisissa tilanteissa. And try to get involved with Jesus in those different situations. Ja niin kun haluan nähdä, miten Jeesus on tekemisissä näiden erilaisten tilanteiden kanssa. And I try to see what is Jesus doing in each situation. Ja mitähän Jeesus tekisi niissä tilanteissa. And try and join in. Ja sitten yritän liittyä siihen. The disciples went around with him and it was an adventure. Opetuslapset kulkivat ympäriinsä hänen kanssaan ja se oli seikkailu. Water into wine. Vesi viiniksi.
healing lepers, Vitaalisten parantaminen, healing the blind, sokeitten parantaminen, calming the storm, myrskyn tyynnyttäminen, walking on water. veden päällä kävely. It wasn't normal worldly stuff. Se ei ollut normaalia tämän maailman kamaa. It was revealing what the kingdom could be like on earth. Siinä paljastui se, millainen valtakunta voisi olla maan päällä. It was revealing what the world was designed to be like before the fall. Ja se paljasti sen, minkälainen maailma oli suunniteltu olemaan ennen syntiin lankeemusta. And so Jesus shows them what the kingdom was like. Jeesus näyttää heille, millainen se valtakunta on. He teaches them what the kingdom was about. Hän opettaa heitä, mistä valtakunnassa on kyse. And then he says, you've now got kingdom power and authority to go and do the same. Ja sitten hän sanoo, että nyt teillä on valtakunta ja voima tästä valtakunnasta, ja te saatte tehdä ihan samaa. Now, I know that if I said, let's have testimonies of what you've seen God do, I would hear amazing things. Mä tiedän, että jos täällä alettaisiin juttelemaan, että te kertoisitte, mitä kaikkea mahtavaa Jumala on tehnyt, niin me saataisiin kuulla mahtavia kertomuksia. But we don't always see these things, do we? Mutta me emme näe aina näitä asioita, emmehän. And what I want to look at today is maybe some clues to how we can see a bit more. Ja tänään mä ajattelin, että me katsottaisiin jotakin vihjeitä, että miten me voitaisiin nähdä vähän enemmän. Now, I'm hoping that I'm going to be able to get some pictures of some keys to come up. Mä toivon, että nyt mä saan näkyviin jotakin kuvia avaimista. Yeah, there we go. Okay, so these let's go back a little bit. As vicar, I have 4 church buildings. Mä oon siis kirkkoherra ja mun alaisuudessa on 4 kirkkorakennusta. And these are the keys to one of those church buildings. Ja tässä on avaimet yhteen näistä kirkkorakennuksista. And there's a key. This isn't really going to work very well, is it? This key here. See, it's got a triangle at the top of it, yeah? Tässä on joku avain, onko se joku kolmio, näettekö? Yeah. That key there helps me to get into the foyer of the church, the hall. Okay. Eli sillä pääsee niin kuin kirkon eteiseen. So it gets me into the warm. Eli sillä pääsee jo lämpöiseen. Into the building. And then in front of me are other doors. Ja sitten minun edessäni on näitä muita ovia. That was the only key I was told what it did. Eli tämä oli niin kuin ainoa avain, joka mulle kerrottiin, että mikä se on. And so if I wanted to go anywhere else, ja jos mä halusin mennä minne muualle tahansa, I had to try out a few keys. Sitten mun täytyy koittaa näitä muita avaimia. And that can take a while sometimes. Se saattoi joskus vähän kestää. So I managed to get into the foyer. Sitten mä pääsin siihen niin kuin eteisaulaan. And I wanted next to get into the actual worship part of the church. Ja sitten kun mä pääsin sinne varsinaiseen niin kuin jumalanpalvelusosaan, which had a lock on it, joka oli lukittu. Yeah. So I had to find the key piti löytää se oikea that would help me to get into the worship space. Päästäkseni siihen jumalanpalvelusosaan sitten. Okay, so what would you do? Mitäs tässä pitäisi tehdä? Now, what we would do spiritually, we'd go, I'll pray about this. Mitä me niin kuin hengellisesti tehtäisiin, niin mä voisin rukoilla tämän puolesta. I will ask the Lord. Minä kysyn Herralta. What I need to do in this particular situation to unlock healing for this person. Eli mä voin pyytää, että tässä tietyssä tilanteessa niin kun
että Herra avaisi tavallaan lukosta tämän paranemisen. But I must confess that's not what I did. Mutta tämä ei ole se, mitä mä tein. I took a key Mä otin avaimen, and I tried it in the lock kokeilin sitä lukkoon and it didn't work. ja se ei toiminut. So I tried another key in the lock Sitten mä kokeilin toista. and tried again. In fact, I tried all of the keys Ja, and I thought one of these must work. ja mä kokeilin niitä kaikkia ja mä ajattelin, että kyllä nyt jonkun näistä täytyy toimia. Around about 4 minutes later, Ja noin 4 minuuttia myöhemmin I found one of the keys finally unlocked the door. mä löysin avaimen, joka vihdoinkin sitten avasi sen And I thought, lukon. yes, I'm in the church building. Et nyt mä oon päässyt kirkkorakennukseen sisään. So that was really good. Unfortunately, what I didn't do was note which key that was. Mutta epäonneksi sitten mä unohdin niin kuin merkitä, että mikä avain se oli. So when I tried to lock the church building, Sitten kun mä yritin lukita kirkkorakennuksen, it took me about another 3 minutes to lock the church. ja sitten meni taas noin 3 minuuttia, että mä sain sen kirkon lukkoon. And I thought I need to make a note of what this key is. Ja mä niin kuin tajusin, että mun täytyy merkitä, että mikä tämä avain on. And I can tell you which key it is, exactly which key it is now, because I've made a note of it. It's this key. It's the longish one with the round handle there. Tämä pitkähkö avain tässä. See, I know these keys now. I'm pretty good. I know what they do. Nyt mä tunnen nämä aika hyvin nämä avaimet. And so you will see that I put it near the foyer key, because I thought that would be a good, sensible place to put it. Ja niin kuin huomaatte, mä oon laittanut sen lähelle eteisen avainta, koska se on niin kuin järkevää olla siinä. So it's on the same ring. Ne on samassa Out of all of renkaassa. those, yeah. Well, that got me into there. A couple of days later, I needed to get the Hoover or the vacuum cleaner. Sitten, It's a different vacuum cleaner, but I needed to get a vacuum cleaner out of the cupboard. ja sitten muutaman päivän päästä mun piti ottaa imuri kaapista. And I thought, where's the vacuum cleaner? Sitten mä ajattelin, että no missä se imuri nyt on? And somebody said, oh, there's a key in the kitchen cupboard that gets you into the cleaning cupboard. Ja joku sanoi, että siellä keittiön kaapissa on avain, jolla pääsee sitten sinne siivouskomeroon. So I managed to get into the kitchen, Mä sitten pääsin sinne keittiöön found the right drawer, ja löysin oikean took the oven. keys. There's Otin two avaimen. keys, but it was pretty obvious which one worked in there. And Joo. so Siellä I oli managed. kaksi avainta, mutta oli hyvin ilmeistä, että kumpi niistä oli oikein. So I managed to get into the cleaning cupboard, find the vacuum cleaner, do a little bit of vacuuming, Ja sitten mä pääsin sinne siivouskomeroon, otin sen imurin ja imuroin vähäsen, put it back into the cupboard, pistin takaisin kaappiin, put the key back, laitoin avaimen close takaisin, the door, suljen and oven out of the kitchen. ja sitten taas keittiöstä pois. Job done. Ja Okay. työ oli tehty. Okay, so over the course of the next 2 or 3 weeks, I needed to go into this cleaning cupboard about 4 times. Ja sitten 2-3 viikon aikana piti mennä niin kuin 3 tai 4 kertaa sinne siivouskomerolle. But I knew the routine, so it was fine. Nyt mä tiesin jo tämän rutiinin ja se oli ihan ok. And so I went in, did all of that and everything. It was on the 4th time as I was locking it, and Ja I put it sitten away. 4. kerralla, kun mä olin lukitsemassa sitä, I looked at the key, mä katsoin sitä avainta. and I thought, I've got a key like this on my key ring, Mä ajattelin, että no, mullahan on mun avaimissa tämän näköinen avain. and it's up there. Ja se on siellä. I didn't need to go into the kitchen Ei mun olisi to tarvinnut get the mennä key. sinne I had keittiöön. the key. Mulla oli se oikea avain valmiiksi. There is going to be a point to all of this at the end of it. Please hang in there. Älkää Hang in hermostuko, there. kestäkää, tässä on pointtinsa. Having a key is very useful if you want to get something unlocked, especially if it's the right key for the lock. On erittäin hyödyllistä, että sulla on avain, jos jotakin pitää avata lukossa. I confess there are 2 or 3 keys on there. I don't know what they do. Mun täytyy tunnustaa, että tuolla on 2-3 avainta, joista mä en vieläkään tiedä, mitä ne on. But I daren't throw them away in case one day I need them, and I go, I'll throw that key away. Ja mä en heitä niitä pois, koska voi olla, että jonain päivänä mä tarvin niitä, ja sitten harmittaisi, jos mä olisin heittänyt ne pois.
But can you imagine carrying these keys around and never knowing what they did? Ja voitteko kuvitella sen, miltä se tuntuu kanniskella näitä avaimia ja oikein tiedä, että miten ne toimii? Just weigh you down for no reason, wouldn't it? Ne on vaan mukana ilman mitään syytä. I have 4 churches. Minulla on siis 4 kirkkoa. These are the keys to 3 of them and 1 church hall. I also have another bunch which I couldn't find when I was taking this picture. Which I'm a little bit worried about. 3 kirkon avaimet ja sitten 1 seurantatalon. Ja mä olisin halunnut tähän vielä 1 nipun, mutta mä en löytänyt silloin, kun mä otin tämän kuvan. I'm learning to become aware of what each key does. Mä pikkuhiljaa alan oppia, mitä kukin avain tekee. And I need to make sure that I don't lose the keys. Ja mun täytyy varmistua siitä, että mä en hukkaa niitä avaimia. And I need to make sure they are close to hand when I need them. Ja mun täytyy pitää huolta, että ne on lähellä sitten, kun mä tarvin ne. And sometimes a lock can be a little bit tricky. Joskus lukot voi olla pikkusen työläitä avata. And even though you've got the right key, it doesn't want to. Have you ever done that? The key doesn't want to work first time. Ja voi olla, vaikka tiedät, että sulla on oikea avain, niin se ei ihan eka kerralla sitten kuitenkaan toimi. Which is what happened with that first church lock. It's a funny key in the lock. Ja tämä tapahtui mulle sen ensimmäisen lukon kanssa, että se oli vähän hassua, kun ei mikään ensin sopinut. But because I know it's the right key, I persevere with that key to unlock the door. Mutta sitten, koska mä tiedän, että se on se oikea avain, niin mä en anna periksi, vaan mä kokeilen niin monta kertaa, että se onnistuu. Now the thing about keys is keys reveal 2 things. Ja kun ajattelette nyt avainta, että se niin kuin tavallaan paljastaa, tuo esiin 2 asiaa. They reveal that I have authority and power to go into that church building. Ne kertovat, että minulla on auktoriteetti, siis valta ja voima mennä sinne rakennukseen. And by knowing which key does what and having that power and authority, I can open doors. Ja sitten kun mä tiedän, mikä avain on mihinkäkin, ja mä tiedän, että mulla on se valta, niin mä voin avata oven. Which got me thinking, that sounds familiar, power and authority. That sounded very familiar to me. Ja se alkoi kuulostaa jotenkin tutulta, mikä on avainten valta. So I started looking up in the Bible where there were things about keys. And the first one I came across, as I looked in the concordance, was in Judges. So if you've got a Bible with you, jos teillä on Raamattu, niin ensimmäinen paikka, missä se löytyi, oli Tuomarien kirja. Judges 3, verse 25. It's part of a story. Eli Tuomarien kirja 3, 21-25. Ja silloin Ehud tarttui vasemmalla kädellään miekkaan, joka riippui hänen oikealla sivullaan, ja työnsi sen Eglonin vatsaan. Keep going to 25, yeah. Terä painui sisään koko pituudeltaan, ja kahvakin upposi rasvaan, niin ettei Ehud saanut vedetyksi miekkaansa pois. Sitten Ehud meni kattohuoneen ovelle, veti ovet kiinni, lukitsi ne sisäpuolelta ja poistui ikkunan kautta. Ehudin lähdettyä palvelijat palasivat ja huomasivat kattohuoneen ovien olevan lukossa. Silloin he sanoivat, kuningas on varmaankin tarpeillaan vilpoisessa kattohuoneessa. Kun kukaan ei tullut ulos, he viimein väsyivät odottamaan, hakivat avaimen, avasivat oven ja näkivät herransa makaavan kuolleena lattialla. Okay. It's a lovely story, isn't it? And the reason it's a bit gory, isn't it? But kids love it. The reason I tell that story is because it's the first time that keys are mentioned, and wherever something's mentioned the first time, it kind of sets a precedent for what's to follow. Okay. Siis tämä on ensimmäinen kohta, missä nämä avaimet mainitaan, ja jos ymmärrän oikein, niin tämä niin kuin kertoo, mistä on kyse. And what happens when they finally unlock the door? They discover the truth and the reality, and not what they were
imagining or thought was there. Ja sitten kun he käyttää avaimia, avaa sen oven, niin niin kun se paljastaa heille sen todellisuuden ja totuuden, eikä he ei ole enää sen vallassa, mitä he kuvitteli. And then 1 Chronicles 9:27. Sitten ensimmäinen aikakirja 9:27. He viettivät yönsä temppelin läheisyydessä, koska heidän tehtävänään oli sen vartiointi ja ovien avaaminen joka aamu. Englanniksi tämä menee sillä tavalla, että heillä oli vastuu avaimista, jotta he voisivat avata ovet joka aamu. So the gatekeepers have the keys. Eli portinvartijoilla oli avaimet. There's 212 different gatekeepers. They have keys, but the position of trust to those gatekeepers was given by King David and the prophet Samuel. Ja näitä oli yli 200 näitä portinvartijoita. Se oli niin kuin, kuningas Daavidin ja profeetta Samuelin niin kuin antama se auktoriteetti heidän tehtävänsä. But the principal gatekeepers were the Levites, the priests. They were entrusted with the responsibilities with God's treasures and had the charge of the key to open it each morning. Ja nämä oli leeviläisiä, eli pappissuvun jäseniä, joilla oli se päävastuu näistä avaimista. Ja heillä oli vastuu näistä Jumalan niin kuin aarteista ja sitten tästä avaimesta, jolla avattiin aina ovet joka aamu. So these are all very physical, actual keys doing something. Ja nämä oli hyvin niin kuin tämmöisiä fyysisiä, ihan todellisia avaimia, joilla tehtiin tiettyjä tehtäviä. In Isaiah 22:22, the key, what he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. These are all physical things representing truth. Isaiah 22:22. Eli Jesaja 22:22. Hänen olalleen minä ripustan Daavidin huoneen avaimen. Hän avaa eikä kukaan sulje, hän sulkee eikä kukaan avaa. Ja tässä on kyse siis oikeista avaimista. And then it goes into Isaiah 33, 5 and 6. And these are the first verses where it starts talking about a symbolic approach to keys. Ja sitten Jesaja 33, 5 ja 6. Ja tässä sitten aletaan puhua avaimista symbolisessa And then we come to the merkityksessä. New Testament where it talks Matthew 16 verse 19. Ja sitten mennään Uuteen testamenttiin, Matteus 16, 19. And there it talks about the keys. Matthew 16. Yeah, go for it. You read that, baby. Great. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet. Minkä sinä sidot maan päällä, se on sidottu taivaissa. Ja minkä sinä vapautat maan päällä, se on myös taivaissa vapautettu. And so Jesus is giving Peter the keys. Eli Jeesus antaa Pietarille avaimet. Okay, and we know that often we think of Peter at the pearly gates, don't we, with the keys? Ja usein me niin kuin kuvataan Pietaria sillä tavalla, että hän on siellä helmiporteilla avaimet kädessään. But actually these keys are more symbolic about what you do here on earth what you unlock here or what you lock here will also happen in heaven. There's a relationship. Let it be on earth as it is in heaven. There's a relationship with these keys. Mutta itse asiassa tässä on kyse sellaista avaimista, joilla on tarkoitus tehdä tämän maan päällä asioita. Mikä vapautetaan täällä, mitkä lukot avataan niillä avaimilla, mitä Jeesus antoi, se tapahtuu samalla tavalla myös taivaassa. And I think that these keys are the things which unlock secrets that Jesus talks about in Matthew 13 verse 11. He talks about secrets of heaven. Ja sitten Matthew 13:11. Yeah, because knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. They have a key that unlocks these secrets. Jeesus vastasi, te olette saaneet oppia tuntemaan taivasten valtakunnan salaisuudet, mutta he eivät. Eli opetuslapsilla oli ikään kuin avaimet salaisuudet, joita kaikilla ei ollut. This teaching
gives them, that gives them the power and the authority, the keys to be able to do the kingdom work on earth. Mitä Jeesus tarkoittaa näillä avoimilla, ne olivat niin kuin se valta ja voima niin kuin avata näitä valtakunnan asioita. Just giving quite quick. Luke 11, Sitten Luukas 11, verse 52. 52. Woe to you, experts of the law, because you have taken away the key to knowledge. You yourself have not entered, and you have hindered those who were entering. Voi teitä lain opettajat, te olette vieneet tiedon avaimen. Itse te ette ole menneet sisälle, ja niitäkin, jotka ovat halunneet mennä, te olette estäneet. So there's a warning here that law and religion can take away the key to knowledge. They haven't got on board with the kingdom message, and now they're stopping other people entering. Eli niin kuin laki ja uskonto voi viedä niin kuin tiedon avaimen pois. Ja silloin niin kuin ei ole saatu tätä valtakunnan sanomaa, ja sitten nämä lainopettajat myöskin estää muita menemästä sinne valtakuntaan. And then there are just four more. Ja 4 vielä. And they're all in Revelation. Ne on kaikki Johanneksen ilmestyksessä. Which I must confess is not my favorite book of the Bible. Mistä minun täytyy tunnustaa, että se ei ole minun lempikirjani Raamatussa. Chapter 1, verse 18. Johanneksen ilmestys 1, 18. Minä olin kuollut, mutta nyt minä elän aina ja ikuisesti. Minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. I have the keys to death and Hades. Jesus is holding the keys to death and the grave. And that's our hope, because he has overcome death and he's holding that key for us. It's through him that we can have hope over death. Ja koska Jeesuksella on nämä kuolema ja tuonelan avaimet, se tuo meille toivon. Hän on voittanut kuoleman, ja siksi meillä on toivo myöskin kuoleman yli. I believe that's like the foyer key. That gets you into the foyer. Mä uskon, että tämä eteisavain vie sinne eteiseen. It gets you into the foyer. This first key of getting over death by Jesus, it's like the first key that gets us into the foyer. Eli jos ymmärrän oikein, niin se on vähän niin kuin tuo eteisavain, että se avain, joka Jeesuksella on kuoleman yli, se niin kuin johtaa meidät sinne eteiseen. Okay. The other passage, I'm just going to quickly say, the other passages in Revelation are Revelation 3:7. Ja sitten ilmestyskirja 3:7. Where Jesus has the key to the kingdom. He has power and authority. Eli siellä Jeesus taas puhuu näistä valtakunnan avaimista ja siitä auktoriteetista. Filadelfian seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo pyhä ja tosi, Daavidin avaimen haltija, hän, jonka avaamaa ovea ei kukaan sulje, hän, jonka sulkemaa ovea ei kukaan avaa. And then in Revelation 9:1 there's a key of judgment. Sitten ilmestyskirja 9:1 on tällainen tuomion avain. And in Revelation 20 verse 1 there's a key to bind Satan, judgment and control. It's showing power and authority over Satan. Ja sitten vielä 21. Jos kuulin oikein, niin siellä on. So that's very quick. Please do look for yourself as well. As I say, just quickly looked at this, and these are kingdom keys that unlock and lock different things. Niin se äsken oli ilmestyskirja 21, ja siinä oli kyse tästä avaimesta, jolla voidaan lukita sieluvihollinen syvyyteen. Ja hän on nyt käynyt vain tämmöisen yleiskatsauksen, että me nähdään, mitä niillä avaimilla on. I believe there are lots of kingdom keys. Mä uskon, että on olemassa paljon valtakunnan avaimia. But I think some are very significant, and I want to share one today. Ja ajattelen, että jotkut niistä ovat hyvin tärkeitä, ja haluan kertoa yhdestä niistä tänään. Look at that for a key.
katsokaa tätä avainta. That key opens a safe in a 13th century church. Tämä avain avaa niin kuin kassakaapin kirkossa, joka on 1200-luvulta. But it's not the best of keys because it's so vulnerable to bending and shaping if you're not careful. It can easily... Ja tämä ei ole ihan parhaita avaimia, koska siinä on riski, että se taipuu ja se muotoutuu, jos ei sen kanssa ole varovainen. But it's an important key and we only have 2 of them. Se on hyvin tärkeä avain ja meillä on 2 niitä. So luckily it's so big I can't lose it. But it's so big I can't lose it, which is a good Se on thing. niin iso, että sitä ei kyllä pääse hukkaamaan. And so when I look at this key, I'm thinking, what kind of kingdom key is this big and also this vulnerable? Kun mä katson tätä avainta, niin mulle tulee mieleen, että niin kun tämä valtakunnan avain on myös niin kun suuri, mutta se on myöskin tällainen haavoittuva. And I think one of the biggest kingdom keys is forgiveness. Ja ajattelen, että yksi suurimpia valtakunnan avaimia on anteeksiantamus. Obviously, it's through forgiveness that we can have a relationship with Jesus. Anteeksiantamuksen kautta meillä on suhde Jeesuksen kanssa. But it's also through forgiveness that we can be set free from different things. Mutta myös anteeksiantamus on se, jonka kautta me voimme päästä vapauteen monista asioista. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä rikkoneet. Shows there's a two-sided equation on forgiveness. Eli on tämmöinen kaksisuuntainen niin kuin, tämmöinen tasapaino siinä anteeksiantamuksen avaimessa. So for us to be able to be forgiven, it would seem that Jesus is saying we need to learn how to forgive. Ja näyttää siltä, että jos me haluamme, että me olemme anteeksi annettuja, niin meidän täytyy myös opetella antamaan anteeksi. And I've got to say that it's not always been easy for me. Ja mun täytyy tunnustaa, että tämä ei ole mulle ollut aina helppoa. Because when I was in my early 20s, kun mä olin niin kuin parikymppinen, I was sexually abused by another man. mut niin kuin mua hyväksikäytti And so seksuaalisesti toinen mies. So to forgive him was not easy. Eli hänelle anteeksi antaminen ei ole ja ollut helppoa. Sorry, just by the law of averages, there will be other people here who find it hard to forgive other people. Ja niin kuin haluan vain sanoa tämän, niin kuin, siksi että täälläkin voi olla ihmisiä, joille on vaikea antaa muille anteeksi. But I want you to know that forgiveness has set me free. Mutta haluan sanoa, että anteeksi antamus on tehnyt minusta vapaan. It was a long process. Se oli pitkä prosessi. It started off with me praying, Lord, help me want to forgive. Ja se alkoi sillä, että mä rukoilin, että Herra, anna mun joskus pystyä antamaan anteeksi. Because I didn't really want to. Koska en mä halunnut antaa anteeksi. So by praying that was the first step. Ja mä rukoilin tämän niin kuin ensimmäisenä askeleena, että joskus saisin halun siihen anteeksi antamukseen. And then after a while I was able to pray, Lord, help me to forgive him. Ja sitten lopulta niin kun sain sen niin kun voiman ja kyvyn antaa anteeksi. To be honest, I just wanted to hit him. Itse asiassa mä en halunnut antaa anteeksi, vaan halusin lyödä häntä. And I found it difficult to ask for forgiveness, but I did pray, Lord, help me to forgive him. Ja mulla oli tosi vaikea niin kun päästä siihen anteeksi antamukseen, mutta sitten mä rukoilin, että Herra, anna mulle
niin kuin voima antaa anteeksi. And I felt God say, well, say it out loud. How does it feel? Ja mä koin, että Herra sanoi mulle, että sano se ääneen. Miltä se sitten tuntuu? How does it feel to say his name? Miltä tuntuu sanoa hänen nimensä? And I forgive you. Ja sanoa, minä annan sinulle anteeksi. At first I couldn't do it. Aluksi en pystynyt tekemään niin. But after a while I could do it. Mutta sitten jonkin ajan kuluttua pystyin. And I thought, okay, I can say it. Ja sitten kun mä ajattelin, että mä pystyn sanomaan sen. Do I mean it? No, tarkoitanko mä sitä? And I just sensed that was the next step, was to try and mean it. Ja tämä oli sitten se seuraava askel, mitä piti yrittää. It was a long process. I'm there now. I actually spoke to him and said, I forgive you. Ja se oli siis pitkä prosessi, mutta sitten lopulta mä kun puhuin hänelle ja sanoin, että mä annan hänelle anteeksi. He's now died, but that wasn't me. But hän on nyt kuollut, mutta se ei ollut minun vikani. But I'm now at peace that I was able to say that to his face. Mutta mulla on nyt rauha siitä, että mä pystyin sanomaan kasvokkain. And that was part of a process that has enabled me to move on. Mutta se oli osa sitä prosessia, joka mahdollisti sen, että minä pystyin jatkamaan eteenpäin elämässä. But it took time. Mutta se vei aikaa. But it was me that was being held back by not being able to forgive him. It was you? I was being held back because by not forgiving him. Because I was like in chains and it was binding me. Okei, eli se mitä se aiheutti, että mä en pystynyt antamaan anteeksi, se itse asiassa piti minut sidottuna. Että olisin halunnut pitää hänet sidottuna, mutta se sitoikin minut. But once I was able to forgive, it unlocked a new vulnerability and openness in me. Ja sitten kun se anteeksi antamus avasi sen lukon, niin sitten se avasi myös minussa tällaisen niin kuin kyvyn olla avoin. Kiitos. If Jesus teaches it, we need to try and do it. Joo. Jos Jeesus opettaa jotakin, niin sitten meidän kannattaa kokeilla sitä. Repent and believe. Kääntykää ja uskokaa, katukaa ja uskokaa. So it's not just repent, it's also putting it into action. Ei vain sitä, että me katuisimme, vaan myös sitä, että me laitamme sen käytäntöön. So forgiveness unlocks so much from God. Anteeksi antamus niin kuin vapauttaa niin paljon. And from others, from yourself. Ja myös niin kuin, muilta ihmisiltä ja myös sinulta. So if you're in a church service and you're worshipping God, jos olet Jumalan palveluksessa, palvot Jumalaa, and you and your wife have had a big argument, jos sulla on vaimosi kanssa ollut iso riita, I can almost imagining this happening. Mä voin jopa kuvitella, että tällaiset voisi tapahtua. If I'm not forgiving my wife, how am I going to be worshipping God? Jos mä en anna anteeksi mun vaimolle, kuinka ihmeessä mä voisin sitten palvoa Jumalaa. If I can't love who I can see, jos en rakasta häntä, jonka voin nähdä, how can I claim to love somebody I can't see? Kuinka voi väittää rakastavani jotakin, jota en näe? And so Jesus says, blessed are the peacemakers. Jeesus sanoo, että autuaita ovat rauhantekijät. And so sometimes we need to be the one who makes the first move. Ja joskus me olemme ne, joiden pitäisi tehdä se ensimmäinen aloite. For your marriage, family, friends, enemies. Avioliitossa, perheessä, ystävien kanssa, vihollisten kanssa. You need to take the initiative just like Jesus did. Täytyy ottaa se aloite tai tehdä aloite niin kuin Jeesus. It was why we were still sinners that Jesus died for us. Vielä kun olimme syntisiä, niin Jeesus kuoli meidän puolestamme. I've only had time to talk about one key. Mulla on aikaa puhua ainoastaan yhdestä avaimesta. Forgiveness.
eli anteeksi antamuksesta. there are lots of keys. Mutta on paljon avaimia. And I'm sure between you can work out what some of the other keys are. Ja voitte keskenänne sitten miettiä, mitä ne kaikki muut avaimet ovat. How can we become more effective in healing? How can we become more effective in hearing God's voice? Kuinka voimme olla tehokkaampia parantamispalveluissa, kuinka voimme olla tehokkaampia Jumalan kuulemisessa? How can we unlock the treasures of heaven? Kuinka voimme avata lukkojen takaa ne taivasten aarteet? What key does what? Mikä avain on mikä?